Siis selkärikki, jalat kipeät, otti kaikki aivoon, väsytti ihan kauheasti. Mietin, että menkö enää töihin. Aika hyvin sanottu. Se oli aika ytimekkäästi ja hyvin. Mulla varmaan se suurin syy oli akillesjänne ongelmat ja toinen tuossa säärin sisäsyrjässä oli semmonen, mikä murtuma se on? Rasitus. Siis se pieni hiusmurtuma. Joo, ne oli varmaan se suurin syy, mutta sitten kaikki semmoiset väsymiset töissä siihen päälle vielä. Mulla oli tavallaan se jo pikkuhiljaa ohimenevä sairastettu sairaus, joka vaikutti niin kuin fyysisiin juttuihin, fysiikkaan, niin sitten tavallaan se entisen hyvän fyysisen kunnon takaisin saattaminen, keinoja siihen ja sitten jatkaa työelämässä, koska työelämässä on kivaa, mutta niin silloin täytyy olla hyvä kuntoinen ja näin poispäin. Mutta se varmaan fyysisyyden puolelle enemmän painottaa. Ja mä olin unohtanut arjessa itseni kokonaan. Mä tein vaan töitä ja huolehdin kaikista muista muuten itsestäni. Ja sit mä havahduin siihen, että niin kun mä oon olemassa ja tarvis varmaan tehdä jotain. Ja sen takia mä hakeuduin sitten tänne Kiilaan. No mulla oli se tilanne, että olen ollut pitkään yrittäjänä ja raatannut vaivoista huolimatta, sairaslomia pitämättä ja sitten sain uudet polvet, molemmat tekonivelet ja sitten olin autokolarissa ja sitten rupesi olemaan sellaiset vaivat, että tuntui, että työssä ei jaksa. Sitten lääkärin kanssa pohdittiin, että mitä olisi näitä tämmöisiä vaihtoehtoja, jolla voisi sitten tästä pahasta tilanteesta päästä eteenpäin ja nyt tuntuu ainakin siltä, että nyt on löytynyt lääkkeet ja avaimet siihen. No mulla on se tilanne, että mä oon ollut melkein vuoden tässä sairaslomalla ja tänne sitten lähdin katsomaan, että mitä tässä vielä työelämään paluuta ja mitä tämmöistä katsomaan jotain hommaa, mitä tämä on yleensä tässä näin. Ja tavallaan tämmönen hyvä henkireikä sitten tässä kotosalla koko ajan ollut ja muuten näin. Ja sitten kun sattui tämmönen hyvä jengi vielä mukaan, että täällä on tuntunut, että vuortunut aivan niin kuin voisi tiedäkseen joka päivä jotakin ollut mukavaa ja tämmöisen yhteisenkin. Hulvaton yhteinen huumori. Joo, ja täytyy sanoa tosi pirskahteleva. Semmoinen rentous. No joo. Kyllä. Mut kuitenkin sitten kaikki on eri aloilta. Elikkä tutustutaan vähän niinku eri suunnista tähän työelämään. Ei ole niinku todella erilaisia hommia kaikkia. Joo, se on ollut kiva juttu, Niin että ollaan ihan tosi erilaisia. Mäkin tämän alkujärkytyksen jälkeen on toipunut, että kun mä tulin tänne, että 5 naista ja minä, että tää. Mutta täytyy sanoa, että Niin näkee, että niin tukka nousi pystyyn, kun sä tulit ovesta kyllä, sinne. että siinä vaiheessa, että voiko täältä vielä perääntyä. En enää perääntyä. Hyvä kun et perää. Ja sitten meillä on niinku tosi avoin ja kuunteleva niinku tämä ilmapiiri, että täällä niinku uskotaan jokainen saa olla oma itteensä ja sitten toiset kuuntelee niinku mielenkiinnolla. Kyllä. Että ei tarvitse jää niinku sillä lailla, että Sekin voi johtaa siihen, että kun me ei kukaan ennestään toisiaan tunnettu eikä mitään muuta, niin täällä saa olla niin oma itsensä. Kyllä. Niin on. Ei tarvitse ujostella eikä ihmetellä mitään eikä Niin on. miettiä mitä sanoo, niin että teille voi oikeastaan sanoa mitä vaan ajalla. Niin se on just hyvä, kun ei ole tunnettu. Kyllä. Niin. Ja sitten Helpottaa. toi on yksi meidän WhatsApp-ryhmä. Se on ollut sellainen yhdessä pitävä voima tavallaan, kun sillä hetkellä kun me ollaan täällä, niin me voidaan silti viestitellä toisillemme. Ja viestitellään. Kyllä, ja se jo toimii. Joo. Hakeminen oli ainakin helppoa, mulle ainakin mitä oli, kun oli lääkäri ja lääkäri ja otti tämmöistä, niin että tämmöistä on tarjolla myös tämmöistä, että jos menisit käymään tähän ja yhdessä tehtiin siinä sitten hakemus ja sittenhän se itselle vain päättää, että mihinkä näistä ryhmästä, mihinkä menee tai mihinkä paikkakunnalle menee ja mäkin itse se eniöltä niin, että mä Härmältä on niin lähin paikka mitä on. Vähän sama, että mä menin ihan määräaikaistarkastukseen töiden jälkeen. Ja niin kuin siinä, tai työpäivän päätteeksi. Ja menin sinne terkkarille ja kun mä kinkkasin sinne siitä parkkipaikalta portaita ylös ja niin joka paikkaa särkiä, mä sanoin sitten terkkarille, että saa nähdä kuinka kauan mä vielä pääsen autosta ylös. Että nyt on niin kipeä. Niin sitten terkkari varas ajan fysioterapeutille ja lääkärille.
Ja sitten työterveyslääkärin vastaanotolla, kun vähän aikaa juteltiin, niin sanoi, että nyt hän laittaa lausunnon Kelaan, että lähdet kiilakuntoutukseen. Ja mä ajattelin, että eipähän sinne mitään häviäkään. Ja pistin hakemuksen ja se oli hyvä hakemus ilmeisesti, koska saman tien hyväksyttiin. Ja sen verran niin kuin hoksas sen, että kyllä mä aika väsynyt ja surkeassa kunnossa silloin oli, koska mua jännitti tulla. Mä oon yleensä tosi sosiaalinen ja semmoinen niin kuin uuteen ryhmään innokkaasti menevä ja niin poispäin, mutta siinä vaiheessa, kun oli oikein riittävän väsynyt ja pahalla päällä ja kipiä joka paikasta ja niin poispäin, niin oikein meinasi hirvittää lähteä. Ei siinä sitten kyllä kestänyt kuin 5 minuuttia. Niin, mä ajattelin, että sä näin Mulla meni vähän kauan vielä hyvä tosi. Niin ajattelit sä sitä, että pärjääkö täällä sitten niin kuin... Niin, mulla ajattelin niin kuin lähinnä sitä, että jaksanko mä olla ihmisten kanssa. Niin, just joo, kyllä. Mutta ei tosiaan tämän porukan kanssa ihan hirveän kauan joutunut sitä miettimään. Mä olin miettinyt jo pitkän aikaa sillain näitä, että meille tuli työsähköpostiin, aina tulee välillä näitä tämmöisiä, että niin kun olisi ollut opettajien ryhmiä tänne Kiilaan. Ja mä olin katsellut varmaan muutaman vuoden siinä, että tommoseen olisi kiva mennä joskus. Ja sitten kun mulla tuli nämä kaikki jalkaongelmat, niin sitten mä aloin oikein tosissani lukea niitä ja ajattelin sitten, että nyt pitää mennä. Ja yksi kaveri, joka on sairaanhoitaja, niin sanoi, että hän on ollut, että meet nyt heti paikalla, että pitää mennä siihen, että ne on hirveän hyviä. Ja sitten mä hain siihen opettajien Kiilaan, siis tämmöiseen, mikä se nimi oli se, kun tää on yksilö, niin mikä se toinen on? Onneksi mä en päässyt siihen. Mä en mahtunut siihen ryhmään tai jotain, laitanko mä sen liian myöhään. Ja sitten ne kysyi multa, että kävisikö tämmöinen yksilökiila, ja sitten mä olin ihan, että joo, se onkin parempi, että mä haluan siihen. Ja sitten pääsin onneksi. Ja helppo oli hakea, ei ollut vaikeaa. Mä taas aloin miettiä omaa jaksamista jossain kohtaa, että pitäisi tehdä itselleen jotain. Ja sitten mä muistin, että muutama ystävä on ollut jossain ihmekuntoutuksessa. Sitten mä otin puhelimen käteen ja kysyin, niin kuin, mikä se oli se juttu, mistä olette käyneet. No se on sellainen kiilakuntoutus. Ja sitten mä vaan nettiin pistin, että niin kuin kiilakuntoutus, että mitä se tarkoittaa, miten sinne pääsee. Ja sitten mä varsin meidän työterveyteen ja sanoin lääkärille, että mä haluan nyt mennä tämmöiseen. Ja hän kirjoitti sen lausunnon ja sitten mä täyttelin netissä ne paperit. Ja täällä ollaan. Ei jännittänyt yhtään tulla. Mua jännitti lähinnä se, että niinku, miten kaikki muut, kun mä oon jäänyt vähän kiinni semmoiseen, että miten muut pärjää ja pärjääks mun lapset ja työntekijät ja kaikki, kun mä oon pois viikon. Et mulla oli niinku se, että miten mä voin olla niinku sieltä työmaalta pois. Ja tää on tehnyt niin hyvää. Ensinnäkin, että on päässyt huolehtimaan itsestään ja keskittynyt omaan itseen. Ja sitten toisekseen se, että mä oon niinku oikeasti päästänyt irti siitä, että mua ei aina tarvita. Mä suosittelen ihan kaikille, jotka yhtään on väsyneitä tai miettii omaa jaksamistaan, niin kannattaa ehdottomasti hakea Härmään, koska täällä on kylpylä ja täällä on hyviä työntekijöitä ja täällä on hyvä ruokaa. Kaikki kohdallaan. Kaikki kohdallaan. Joo, ja mullakin on niinku, kun siellä on niitä vaihtoehtoja, mitä voi hakea. Ja mä ajattelin sitten, että lähemmäs tonne, missä poika on koulussa, että näkisi iltasi häntä. Sitten mä tajusin, että siellä on kaikki niinku kaupungissa. Kaupunkihotelli ja sitten kävellään sitä kaupunkia pitkin sinne kuntoutuspaikkaan ja sitten kävellään sieltä illalla takaisin, eikä uintimahdollisuutta, ainakaan rajoittamatonta. Uintimahdollisuus oli yksi. Se on niinku ihan ehdoton. Kyllä, se oli niinku paljon. Se on tärkeä. On. Ja se, että on enemmän puita kuin autoja. No sekin. No mä hain kanssa oma hallinnonala, mutta en mahtunut liian, niin kuin sulle kävi samalla lailla, että ei siihen porukkaan. Mutta helppo oli hakea työterveyden kautta ja sitten kun pääsi tähän tämmöiseen, missä on kaikki eri alalta, niin todella se oli niin kuin rikastuttavaa sekin. Näkee mitä kaikkea muuta on. No mulla kävi sillä lailla, että mä surffasin Instagramia. Siellä tuli kiilakuntoutuksen mainos ja mä menin sitten mun ortopedille, joka hoiti mua just sillä hetkellä sen kolarin jälkeisten vaivojen takia. Ja mä sanoin hänelle, että kirjoita mulle P-lausunto tämmöiseen kiilakuntoutukseen. Mikä se on? Ei tiedä. Mä sanoin, ota se sivu sieltä ja
Kelaa nyt. Ja hän kelasi läpi ja sanoi, tämä on sua varten. Mä kirjoitan paperit. Hän kirjoitti paperit siinä läsnä ollessa. Ja ei mennyt kuin 5 päivää, niin Kelasta tuli vastaus, että sinut on hyväksytty. Tosi nopeasti. Sekin on niin kuin hyvä, että ei tarvitse odottaa. No hyvä. Hyvä, mutta en mä tiedä. Siis ihmeellisen virkistävä oli jo se 1 viikko. Mä lähdin aika lailla ilman odotuksia. Mä oon saanut ensinnäkin semmoiset jumppaohjeet, mitkä sopii niin kuin tämän ikäiselle. Koska sitten kun ei ole enää 25 eikä 30-kään, niin ja mitä jostain naistenlehdistä tulee vastaan, niin ne ei välttämättä toimi enää samalla tavalla. Me ollaan varmaan kaikki rakastuttu Pilates-rullaan. Se oli se Niin, ensimmäisen joo, kerran. se on ihan loistava. Niin. Juu, Se oli se hyvä. ensimmäisen kerran tunti, minkä fyssari piti meille, opetti meille käyttää Pilates-rullaa. Niin me ollaan varmaan kaikki siihen kyllä loppujakseen jääty koukkuun. Mäkin voin jopa Se on ihan- mäkin olen hommannut sen. Niin. Tai löytyy semmoinen joku pätkä, mikähän se oli, että kun mä katson televisioita, mä laitan jalat Joo, pöydälle, just se. istun tässä ja rullaan noita pohkeita. Joo. Ennen oli pohkeet niin pirunkin pienenä, nyt on aivan niinkö, ei mitään. Eli se on tosi tärkeää, että täällä on tullut oikeasti tämmöisiä konkreettisia juttuja, Niin mitkä on on. jäänyt Niin selvästi on. meille, että tehdään niitä. Meidän tarvii isoja pikkujuttuja, Niin on. mitä silloin tällöin aina teet ja muistat tehdä jotakin siitä. Niinpä. Keppijuppa, käymään. Joo. Sitten kun on ilman keppijumppaa ja pilatesrullaa viikonkin, niin sitten on töissä paljon vaikeampaa. Ruokaohjeita, Kyllä se vaan kummasti auttaa. konkreettisia ruokaohjeita tuli ensimmäisellä kerralla. Uusia ystäviä. Kyllä. Ja mun on pakko sanoa niin omasta kokemuksesta, 9 vuoden kivut jäi sen rullan myötä tänne. Se on aika Kyllä, iso se on- asia. se on todella iso Se on asia. todella iso asia, eikä missään tapauksessa hylkää sitä rullaa. Että se kuka sen avun keksi, niin melkein Nobel-palkintoa ehdottaisin. Niin no sama, mulla en mä kivuton ole töissä vieläkään, mutta niin on helpottanut oikein tosi paljon. Niin ja loppujen lopuksi kuin pienestä se on kiinni Niin. tämä kaikki homma, mitä on tästä näin. Joku tämmöinen pikku liike, niin siitä saa niin aivan niin kuin, aha. Et selkeästi fyysinen olo on parantunut. Ihan selkeästi kaikilla varmaan. Kyllä. Oh. Ja sitten oheistuossa täällä on tämä, niin tämä sapuskapuoli on mun mielestä ihan kanssa kunnossa, mitä on. Kyllä. Jotenkin tämä semmoinen, kun tämä on semmoinen kokonaisvaltainen, kun mulla on täällä tämä aika kokonaan ja Niin. ei tarvitse miettiä mitään muita asioita, niin se on mun mielestä ollut ihanaa, että voi vaan keskittyä itteensä. Se on aika harvinaista. Niin ja sitten oikeastaan tuo tahti täällä on aika hyvä ja se monipuolisuus. Että ei täällä ole liikaa. Meillä on ollut välissä aina, että on saanut tehdä omia juttuja ja sitten taas on menty niin lukujärjestyksen mukaan, mutta siinä on ihan ollut, se on sopiva. Joo. Ja sitten täällä niin oikeastaan ajatellaan tänä aamunakin, kun meillä on tämä psykologin luento ollut, että kyllä meillä niin lähtee heti laukalle nuo jutut. Ja että niin todella hyvin irtoaa niin sitäkin puolta. Niin. Meillä pystytään Niin, puhumaan ihan kaikesta. Välillä tulee kumminpäin että autetaanko me opettaja meitä. Niin, että me ollaan oltu tosi semmoisia osallistuvia. Niin, että Kyllä. Ihan se on kympin ollut kiva. oppilaita. Niin, joo. Ja sitten toi kylpyläosasto on ollut varmaan meille kaikille ihan semmoinen mosten juttu, että 3 kertaa käydään päivässä. Ja sitten on kauhean kiva ollut just toi pururata tossa ja sitten kun täällä on noita patsaita, saa aina, vaikka ei sulla ole kuin 10 minuuttia aikaa, niin sä menet lähdet ulos vähän kattelee niitä ja kuvailee ja muuta, niin se on taas omanlaista tuulettumista. Niin, tämä pääsee irti tuosta arjesta vähän, mikä on ollut kasetta. Niin. Ja sitten kun sitä omaa työelämää ollaan peilattu niin koko porukalla, niin se on tosi paljon niin eväitä siihen. Ehkä johtuu siitä, että me puhutaan niin avoimesti kaikista asioista. Niin se on... No niin, jotenkin saa jotakin miettimisen aihetta siinä, että hetkinen, sullekin menee niin mitä, että joo, ei se ole mitään hätää, niin että Niin. tavallaan sitä niin sanottua omaistukia, vai mitä tämä on sitten. Niin ja niin kuin eilenkin, kun sinä kerroit siitä työnkuvasta, niin sitten niin rupeaa arvostaa sitä omaa. Että no ei, kyllä mä pidän omaani Niin. kaikki ne murheineen ja niin, että kun kuulee toisen. Että... Niin ja sitten kun kaikki on niin eri alalta, niin se ei ole sitä ammattijargonia se, mistä puhutaan, vaan se on nimenomaan siitä oman itsen työssäkäynnistä ja siitä selviämisestä. Kyllä. Koska ei me nyt toistemme aloista tietäkään kauheasti. Niin.
Niin voi olla tietäväisenä, että kyllä mä tiedän vielä. Niin. Niin ja se niin kuin mä sanoin sitä, että kuinka hyvä on nähdä, kun tähän asti on luullut, että eihän muita töitä tehdäkään kuin meidän hommia, että kun mitä muuta nyt voi olla olemassa, niin sitten on että ihan oikein töitäkin jotkut tehdään muuallakin. Ja meillä on niin Tuija kanssa, niin meillä on kokemusta toisen toimijan järjestämistä samanlaisesta kuntoutuksesta, niin ei voi ihan oikeasti niin kuin puhuakaan, että tämä on ihan huippuluokkaa niin kuin omalla alalla. Täällä on ihan huikeat asiantuntijat, mistä pystyy ammentamaan tosi paljon oman jaksamiseen ja arkeen. Kyllä. Ihan kaikki. Ja tämä ei ole semmoista niin koulutusmaista tavallaan, että sun pitää tämmöistä. Se on niin paljon vapaampaa siinä, mitä on. Sä pystyt tekemään, että sä heittää omaa herjaa siihen väliin ja tämmöistä muuta, mitä on. Kyllä. Niin, tämmöistä keskustelevaa. Niin. Ja se, että on valmistauduttu niille tunneille, mistä puhutaan. Ei luulla, että... Ja mulla oli tuossa toinen papereita, mutta mä en tiedä, että onko tässä nyt teidän papereita. Tämä on niin hyvin valmistauduttu. Niin on. Mutta silti aina välillä kyllä vähän unohtuu, että meillä on se ohjaajakin siellä kohdella. Se kuuluu just nyt tähän niin vapauteen, että, Nimenomaan. että jos olisi koko ajan sitä opiskelua ja tämmöistä näin, niin en mä usko, että monikaan meistä niin näin kehuisi tätä hommaa niin, että Niin. se on sitä luentomaista koko ajan, että sillä matalalla äänellä joku sanoo mitä on. No jos miettii vaikka niitä psykologin päiviä, mitä meillä on ollut, niin hän antaa vähän meille niinku sitä suuntaa ja sitten me lähdetään löysyilemään. Joo, kyllä. Niin se on ollut ihan Ja sitten hän on vähän niin kuin yksi meistä siitä. Joo. Mm. On ollut kyllä ihan tosi voimaannuttavaa. Kaikki ne. Ja se, että on päässyt siitä omasta arjesta vähän irtaantumaan, niin Se on on ihan- ainakin mulle ollut tosi tärkeä. Ja hei, me ollaan unohdettu se jalkaterapeutin luento. Se oli ihan huippu. Joo, se niin oli, oli. se oli ihan Joo. mielettömän hyvä. Juu, sinne kannattaa mennä Joo, kyllä. kyllä. Niin oli niin semmoinen hautuallinen olotila ja sitten kun ajattelin, että kun sä vaikka saat lomalla, vaikka 4 viikkoa, toiset on vähän pisempää, niin sitten sen loman jälkeen niin kun, sä oot sen päivän töissä ja sitten se on sitä samaa. Joo. Se tosi nopeasti niin kun, tulee se arki taas eteen, mutta tämän jälkeen niin kun, kesti pidempään ja oli Joo. ihan eri olo kuin loman jälkeen. Joo, mä Jäi huomasin niitä samaa. eväitä sinne arkeen niin Joo, paljon. joo, Niin. joo. Oli niin kuin vähän semmoinen kevyempi Joo, fiilis. Joo, eri lailla. Oli. Että kyllä tää tästä taas. Niin. Joo. Ne jumppaohjeet on ollut yksi. Joo. Sitten on ne ruokaohjeet on ollut toinen. Se pilatesrulla, mitä Se oli voi ihan tehdä. ehdoton. Keppijumppa on jäänyt ainakin mulla. Sitten semmoinen ajatus, mikä tuli hyvä psykologilta, että niin kun sä lähdet pihalle, niin sun ei tarvitse ajatella, että nyt mä lähden lenkille ja mun pitää kävellä 10 kilometriä tai 5 kilometriä, vaan se ajatus siitä, että mä lähden ulos ovesta, niin se on parempi kuin se, että mä jään sen sohvalle. Ja sitten pikkuhiljaa sä alat ajattelemaan joka päivä niin, että ei vitsi, en mä kyllä nyt kerkiä tuon sohvalle, kyllä mä vähän haluan sinne pihalle. Se on jännä, kun antoi itsellensä olla niin kuin armollinen. Mun ei tarvi lähteä lenkille, jos mä en jaksa, se riittää, että mä menen ulos, niin sitten yhtäkkiä huomasin, että ne lenkit vaan vahingossa piteni. Se on totta. Niin. Se vaan niin kuin kävi niin. Se on jo pikkuhiljaa sitä lähtee, niin käydään pihalla katselemassa vähän siinä ja sitten Kyllä. käyt posti hakemassa ja Niin, siitä sitten eteenpäin aina jotakin. kyllä. No mulla on taas niinku sitä, just se pilatesrulla ja ne se keppijumppa. Niin ensimmäistä kertaa elässä niin mulla on semmoinen jonkinlainen rytmi, että mä ihan oikeasti teen sitä monta kertaa viikossa. Aikaisemmin sitä, että oi kivoja ohjeita, teenpäs tästä näin ja sitten tekee 3 kertaa. Ja äkkiä. Ja sekin tuli vielä sieltä se, että jos ei jaksa niitä kaikkia ohjeita tehdä pilatesrullalla, niin riittää, että tekee jotain. Niin sitten huomaa, että niinku alkaa kaipaa, jos et sä oot tehnyt vielä tänään, niin se alkaa kaivata sitä, että ei vitsi, kyllä mä nyt haluan tehdä. Niin, eikä niin, nimenomaan. mun on pakko, vaan mä haluan tehdä vähän Niin. jotakin. Niin. Niin se oli hyvä tuo armollisuus juuri, että mäkin kun mä aloin nyt sen jälkeen, kun oltiin tammikuussa täällä, niin aloin käymään siellä salilla taas sillain säännöllisesti, niin sitten kuitenkin kun arjessa usein on, että on vähän kiire jonnekin ja näin, niin sitten mäkin niinku ymmärsin sen tavalla, että no mitä se väliä, jos mä joskus menen sinne vaikka vaan puoleksi tunniksi, että sekin on kuitenkin hyvä, Parempi että kuin mä pääsen niin. sille. Kyllä. Niin. Niin. Ja sitten jos on vähän kiire, niin tekee vähän lyhyemmän ja seuraavalla kerralla voi tehdä enemmän. Ja joo, se on jotenkin päälle hyvä ajatus se, että, niinku, että no ei tarvi olla aina täydellinen se homma, Kyllä. että kunhan vähän sinne päin, niin se on jo hyvä. Niin on.
Musta tuntui kauhealta, että 57-vuotiaasta ruvetaan opettaa syömään. Eli mulla oli se ongelma, että mä en syönyt aamulla koskaan mitään. Ja sitten menin töihin, enkä syönyt sielläkään mitään. Söin vasta 3 päivällä ensimmäisen kerran. Ja eikä siinä mitään. Sitten ruvettiin syömään sitä aamupalaa, vaikka se oli vain 1 leipä ja kahvi ja matkalla jogurtti tai viili. Ja sitten otettiin päivällä töissä jotain hyvin pientä. Ja sitten tultiin kotiin ja tehtiin se ruoka taas, niin kuin aina ennenkin. Niin 10 viikon aikana paino on pudonnut 6 kiloa. En ole tehnyt mitään muuta kuin syönyt enemmän. Ja vähän rullaillut. Niin, ja rullaillut. Mutta että en ole vähentänyt mitään syömistä tai muuttanut ruokavalioa sillä, että jätänpä noin pois tai noin, vaan syönyt. Se on säännöllinen ruoka ja tämmöistä. Juuri näin. Niin. Tämä kylpylä, jos ei täältä levy tekemistä, niin on kyllä ihme, että saa katsoa kyllä peiliin melkein. Niin on. Uimaa, saunaa ja kaikkien näköistä aktiviteettia löytyy tuolla. Kyllä tuonne pääsee varmaan tuonne rangellekin palloa lyömään, jos on niin kuin golfissa kiinnostunut. Ja lenkkimaastot on ja laavut ja polkupyörällä saa ajella, monenlaisilla pyörillä on fatbikea ja sähköpyöriä ja vaikka mitä. Sitten on elokuvat 2 kertaa viikossa. Karaoke. Tanssit. Aquazumba, se on ihan paras. Joo. Se on joka keskiviikko. Jalkaterapeutin luento tiistaisin 4. Aivan. Joo, niin se aquazumba on siitä hyvä, Että että se on. oikeastaan täällä paremminkin, niin aika loppuu kesken. Ja sitten se on kuitenkin täällä niin hyvin tuo ohjelma, kun on niin kuin fyysisiä harjoitteita ja sitten tullaan tavallaan luennolle, että sitten kuunnellaan. Et ei niinku pitkästytä istua, että voi ei, että kun niinku taas parin tunnin luentavalla, vaan ne menee ihan niinku hups. Niin, Ei ole mitään niinku, ne menee jotenkin siinä, koska se tiedon saanti just siihen on niin tärkeää. Ja sitten jos ei mitään muuta, niin nolla ajatuksia menee tuonne pihalle ja istuu joku kannanokko ja kuuntelee, kun harakat ja varikset huutaa. Tai sitten ottaa päikkärit. Siis niin piti sanoa juuri sitä, että sitten jos on sen tyyppinen, että haluaa olla itsekseen, niin on sitäkin aikaa. Ja jos on vähän väsynyt ja muuta, niin voi ottaa päiväunia ja Joskus menee vähän yli. Mennä istuskeleen keinuun lukee kirjaa. Meillä ei ole kyllä niinku sellaista, kun ajattelee ryhmänä, että kun joskus on se ryhmäpaine, että voi hitto kun nyt täytyy mennä tuohon. Me voidaan suoraan sanoa, että ei kiinnosta. Tai sitten, että kuka lähtisi ja kuka. Että ei ole, niin kuin, että ei ole mitään väliä, että kuka kaikki tekee miltä tuntuu. Niin, mutta saa olla yksi, jos haluaa. Niin. Yleensä löytyy kavereitakin, jos haluaa. Joo, saa olla myös porukassa. Että mekin aika usein niin kuin viimeisen tunnin jälkeen kysellään, että hei, kuka lähtee kävelemään tai kuka tulee uimaan. Niin, no ja siinä on muuten hyvä juuri tuo WhatsApp-ryhmä, kun meillä on tämä ryhmä, niin siinä voi sitten aina vaikka kysyä kanssa, että perustakaa kaikki sellainen ryhmä. Niin, kyllä. Ja sitten mulle tuli mieleen tuosta aikataulusta, mitä niinku miettii tässä, että aamulla jos herää tarpeeksi aikaisin niin, että sä oot 7 vaikka aamiaisella, sä kerkeet uimaan ja saunaan vielä ennen tämän päiväohjelman alkua. Kyllä. Ja sitten jos sä oot oikein nopea syömään, niin sä kerkeet päivälläkin siinä käymään, jos sopii tauko tulee. Ja sitten vielä nämä viimeiset kukkujat voi mennä illalla sinne. Eli on se mahdollisuus, ettei ole liian tiukka ohjelma sen takia, että mä oon istunut vaan siellä tunnilla, mutta mä voin mennä sinne uimaan, jos mä haluan siinä. Ja täällä on hirveän hieno uusi Paanu, Kyllä. joka siis, missä on näitä porealtaita ja erilaisia saunoja. Ja päivisin meillä on ollut työelämän asiantuntija, psykologin luentoja, fysioterapeutti, terveydenhoitaja. Tosi monipuolista. Ja monenlaista erilaista liikuntaa, että on ollut kiertorataharjoittelua ja salia ja mitäs meillä on ollut, vesijumppaa ja vesijuoksua. Ja Fyssarilta mulla on tullut muutama aika kova oivallus tässä nyt. Ja sekin oli kiva tänään se. Niin oli. Mikä se oli nimeltään? 6 kohdan rentoutus. Kyllä, joo. Niin. Joo. 6 kohdan läpsyttely. Oliko se niinku akupisteitä ne kaikki? Joo. Ei vie kauan, voi tehdä työpäivän lomassa hyvin. Tai Mikä se 20 sekunnin olikaan? Tehdäänkö? Mikä Joo, se näytetään. Taputetaan. Joo, no niin. Ylös. Aika alkaa nyt!
meni jo. Kyllä. Tämä me ollaan opittu. Jännä kihelmöinti taas. Taas jaksaa. Kyllä siis herää. Joo.